Olin tehnyt väsymättä työtä ja saanut kaiken, mitä olin halunnut. Nyt mulla oli perhe, rahaa, uskonsoturit, Suomen paras TV-show. Sitten lankesi. Rakastuin jumalaiseen mystiin. Jos tähän saisi kokemuksen, että hän on tärkeä, hän on elossa. Tällaista on dialogi, jossa ihminen tulee toisen ihmisen tajunnan sisään rakastamaan ja ymmärtämään. Tulee toisen ihmisen sisään. Jari Sarasvuo. Hauska tutustua. Parviainen. Hauska tutustua. Jussi Parviainen. Mä tykkään ihmisistä, jotka ei osaa pelätä mitään. Ja mä näen susta heti, että sussa on sellaista kokonaisuuksien ja konnotaatioiden tajua. Sielukkuutta. Sä olet hengen, sielu ja elämän energian ilmentymä. Sä lennät vapaana, kun muut nukkuvat. Mä olen nähnyt näyn. Les Miserables. Musikaali. Suomeen. Kato, laman runnelema maa on vaipunut epätoivoon. Vääryys, petos, lamaannus, tuho leijuu näiden raunioiden yllä. Silloin ihmisestä kuoriutuu toista ihmistä sortava peto, joka taistelee elojäämisestä. Sillä arvo antaa toivon. Anna tuhoon tuomitulle, anna piinatulle toivon. Ja hän kukoistaa kuin merellinen resedoja ja liljoja. Sillä armo on rakkaus. Vitu on hieno. Mä tiedän, meidän on tehtävä se, Jari. Se maksaa miljoonia. Mutta niin maksoi jumalauta Kolosseumkin. Ja mitä se antoi miljoonille? Illuusion vapaudesta. Sä voit antaa sen niille. Se on meidän moraalinen velvollisuus, Jari. Moraali on sitä, että sä otat vastuun siitä ihmisestä, sä olet. Ja siitä tilanteesta, missä te olette. Sä olet siinä tilanteessa, Jari, että sut on luotu johtamaan. Sinä voit olla muutakin kuin pelkkä oraakkeli. Sä voit olla Caesar, saatana, Napoleon. Sarasvuo. Keisari. Keisari Sarasvuo. Tehdään.